yksi pelin vaikeimmista tehtävistä ehkä omasta mielestä. No puolella. Kylläpäs droppaan FPS. No, ei se mitään. No. Tuolla ei ollut mittiin. Pelaa. Muuten ehkä. Mä en uskalla vaihtaa. En muista yhtään tarviko sitä. Hieno jemma Hermanni. Niin... Just on ylös. Mä en muista yhtään mistä ne ylös. Tietenkin reitti on tuolla. Tuokin mä täältä sisään. Ei vissiin.
panssit loppuun. Voi vittu, se oli kyllä pomppi. Kiitti kaveri, hyvin näkee. Sieltä lähti pää pois. Terveet kaverit, mitä jätkät? Kiitti. No, ne hävit vaan. Mitä mitä? Mitä mitä? Ja, no, se oli siinä. Jatketaan sitten vielä. Se oli helppo. Nopea. Sitkö te jätkä? Oi. Jopa yritti. Ei kun mä haluaisin tulla.
Missä se kaveri luulee, jos on sniper? Joo. Okei. No niin, täällä vielä ketään. No, hello. Hello. Aha! No siinä oli vähän enemmän väkeä. Jossain. Ainakin. Mennä ampumaan. Sika. No. We must get out quickly before the artillery starts again. Not bad, does it? That's weird. Where does my relics? Where does my relics? Take it out, though. Right. Joo, oli se on moni asia, mitä mä edes muistan olevan tässä pelissä. On paljon puut hidasta.
somebody get the out of here! One down, more! Ai, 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 ai. Panokset loppuu kesken. Ei se mitään, kokeillaan vielä kerran. Kokeillaan vielä kerran, joo. Onko oikeastaan hittiä? Mennään vaan eteenpäin. Mikä on meidän omat jäi? Alkaa ne tulla. Kai ne tulee perässä sitten. Onneksi tässä automaattinen toi. Aha. Otin pari tankki tässä pois. Mikä muualla? Ei. Vielä kerran kokeillaan ja sit lopetellaan. Kello tulee kuitenkin ton verran ja... Tässä on taas kuvaa tällä päivällä. Tää on aika tyly peli sinänsä, kun miettii. Contact!
Mistä? En tiedä. Nyt on pakko valitettavasti sanoa, että kiitos kun katsoitte. Palataan ensi kerralla. Se on Mortonkin.